Tervetuloa Japin takana podcastiin jakso numero 40 pariin. Jos tähän jaksolle voisi jonkun anthemin laittaa, en tiedä onko Teemulle tuttu tämmönen yhtye kuin 3-6 Mafia, mutta heillä on semmoinen kappale Joo. kuin Let's Plan a Robbery, niin mä laittaisin sen tohon. Se on itse asiassa tasan 20 vuotta sitten tullut tuo kappale ja en sen takia, että välttämättä mun rahoja olisi sen enempää ryöstelty, mutta aika monta ryöstöä saatettiin nähdä tässä UFC 324 illassa, jota me riikäpätään, mutta myöskin toisella puolikkaalla tässä jaksossa me sitten ennakoidaan tulevaa 325-iltaa tuolta Australiasta. Tervetuloa Teemu. Terve Jarkko ja kiitos. Kyllä se varmasti siis näin mäkin olen ymmärtänyt, että jotkut ilmeisesti pahoitti mieleensä joissain matseissa tältä kortilta, niin mä luulen, että meillä on jonkun verran kyllä niistä puhuttavaa. Melkoisella kortilla tultiin sisään tähän vuoteen. Oli se joo, kyllä aikamoisia vetoja ja tässä kohtaa ennen kuin hypätään tuohon jo edellä mainitsemaani agenda eli UFC 324 riikäppäämiseen ja myöhemmin tässä jaksossa 325 ennakkoimiseen, niin ota tili seurantaan, kuuntelit meitä sitten täällä YouTuben puolella tai Spotifyn puolella ja itse asiassa aina vielä parempi, jos otat kummassakin kanavassa, jos kumpaakin käytät. Myöskin tämä Discordin puolelle tuli ihan uskomattoman monta uutta keskustelijaa. Oli pirusiistia nähdä tuossa pitkin viikkoa, kun sinne liittyy oikealta ja vasemmalta jengiä, niin tuolta jakson kuvauksesta, niin klikatkaa itsenne sinne sisään. Sinne niin vetovihjeitä tämän viikonlopun osalta, ei niin voittavia ainakaan allekirjoittaneelta, eikä Temetsulta, Soksilta taisi tulla kyllä hyvää pro-tippiä sieltä, että siinä oli ihan hyvä osuma. Mutta kaikille overall aika vaikea, kaikille panelisteille oli aika vaikea ilta. Joo, sanotaanko, että istuminen sattuu vähän enemmän tällä hetkellä. Tuntuu, että sen verran paha tuli viime yön niin UFC-petsien puolesta niin omaan lompakkoon niin sanotusti, mutta ei mitään, unohdetaan se edellinen viikonloppu vetojen suhteen ja keskitytään sitten kohta tuohon tulevaan, niin nämä on tämmöistä vuoristorataa, tiedätkö vedonlyönti muutenkin, joskus on ylämäkiä ja sitten aika usein on myös alamäkiä. Kyllä, ja sitten vielä kun veikataan tätä lajia, jossa ei niinku välttämättä oikeastaan minkäännäköistä järkeä siinä olisi. Mutta Teemu, toivotaan, että me saadaan, ja varsinkin viime jaksossa me puhuttiin vähän siitä, että sulle tarvitsisi saada voita leivän päälle, niin toivotaan, että tämä viikonloppu se sitä tuopi. Lähdetään liikkeelle Teemu 324, ja nyt oli ensimmäinen ilta Paramountin väreissä. Näyttikö sun mielestä merkittävästi eriltä tuotantoa? No joo, siis kyllä se pisti silmään, että se on vaihtunut ja valitettavasti se pisti silmään huonolla tavalla. Ja mulla ei ole mitään itse asiassa sitä uutta hostia vastaan, mikä tää Kate. En muista hänen sukunimensä, se joka on hostannut näitä futistudioita, niin kuin tuolla Briteissä vai missä onkaan, niin kyllä sillä tuli pikkusia lapsuksia nimien kanssa sun muuta, mutta sen ymmärtää, koska en mä usko, että hän on vapaa-otteluihmisiä, että hän on nyt vasta niin kuin otettu tonne paneeliin niin kuin hostaa sitä studio-osuutta niin sanotusti. Mutta se ei ollut se isoin häiritsevä tekijä, vaan ehkä eniten häiritsee, että niinku ihan siis mainoksia kesken otteluiden, kesken niinku sisääntulojen. Äänet ei kuulua, siinä oli ihan hirveästi niinku hämminkiä äänissä. Kun erä loppuu, mentiin niinku kulmauksiin, niin ei kuulunut ekan 20 sekunnin aikana mitään äänestä, sitten yhtäkkiä niinku lähti tulemaan äänet sieltä. Tai jos se olikin mun päässä vaan se vika, niin sit mä pyydän anteeksi sitä mun ränttiä, mutta mä ymmärsin, että tää on ihan oikea ongelma, mikä nyt oli ilmeisesti aika monellakin tässä. Joo, Kate Scott taisi olla tämän nimi, tämä henkilö, joka siihen panelisteihin oli laitettu ja tähän iltaan. Mä en välttämättä itse kiinnittänyt niinkään huomiota siihen. Totta kai huomasin sen, että vähän tökösti hommat osittain pyöriä vielä. Timanttia ei oltu niin sanotusti hiottu ehkä ihan jokaisesta kulmasta. Me toki ymmärretään sitä, että aina kun toimittaja vaihtuu, niin siinä saattaa olla jonkunnäköinen siirtymäaika, että hommat alkaa toimimaan. Se oli ihan makea, kyllä se pääkortin se videomateriaali. Ja musta tuntuu muutenkin, että promomateriaaliin on kiinnitetty nyt niin kuin tämän vuoden puolella enemmän taas ehkä sitä niin kuin, huomiota. Ja niihin on parannettu, ja laatua on parannettu. Tai ylipäätään on tuotettu promomateriaalia otteluista.
Joo, ne oli ihan kivat ja kyllä siinä niinku ihan kivoja elementtejä oli, kyllä se huomasi, mutta siis en mä, kun ei ollut tottunut, tiedätkö, semmoinen, että jotain mainoksia tulee niinku siinä kesken sisääntulo tai et kesken erien, niin se pisti silmään, mutta kyllä mä ymmärrän, Paramount ilmeisesti pisti kuitenkin, minkä verran se pistikään miljardia pöytään, että kyllä mä ymmärrän, että jostain se rahaa on saatava, niin mainoskulut ne on, että sieltä niitä tulee mainostuloista. Joo, kyllähän se totta kai rahaa sillä tehdään ja rahaa tälläkin halutaan edelleen tehdä, vaikka toimittaja vaihtuu ja mä veikkaan, että varmaan aika paljonkin enemmän, niin sanotusti. Kyllä. Ja siis tosiaan siitä uudesta studiohosta Keitistä, niin ei mitään valittavaa muuta, että hän on tosi asiantunteva ja ammattimainen, mutta sen ymmärtää, että ei tietenkään, jos ei ole laji-ihmisiä, niin voi olla, että menee vähän sekaisin nimet sun muut, niin kyllähän varmasti vaan paranee tässä ajan myötä. Kyllä, kyllä. Kukas meiltä on sieltä nyt sitten heitetty pois? Onko meillä joku saanut kenenkään tässä? Kukas siellä yleensä on näitä studioita pitänyt? En tiedä, onko siellä vai onko siellä ollut edes yleensä semmoista yhtä pysyvää kasvua? Mä en muista. Mä en muista. Niin, Voi aika olla usein. muutenkin vähän erilainen. Että siellä oli 3 asiantuntijaa, Cruise, Bisping ja Weidmani. Ja sitten Niin on. Keitti oli se studio emäntä niin sanotusti. Grafiikoissa taisi näkyä myös, mä silleen kattelin nämä jälkilähetyksen, niin grafiikoissa näkyy myös jotakin heidän niin kuin, näiden asiantuntijoiden veikkauksia, että miten pääkortti tulee menemään, mun mielestä. Se oli kans Kyllä ihan semmoisiakin hauska. näkyy, joo. Ihan mielenkiintoista. Kyllä, Maar. Mites ottelupuoli? Jos hypätään siihen, mikä kaikkia ihan oikeasti kiinnostaa ja lähdetään sieltä ottelukortin alkupuolelta liikenteeseen. Niin Joo. mitäs meillä oli sieltä peruuntui itse asiassa Michael Johnson vastaan Alexander Hernandez peruuntui männä viikolla. Minkälaisen lopputuloksen sä oot tullut, Teemu, että mikä oli syy, miksi tämä peruuntui? No siis on se mun ajatus, että minkä takia se peruutaan. Sitten on se todellisuus. Mun ajatus on se, että Hernandez tiesi, että hän tulee häviin, niin hän halusi jonkun syyn, että hän pääsee tästä ottelusta pois ja ne tarvii oikeasti hävitä. Mutta siis ilmeisesti syynä oli se, että Hernandezilla oikeasti oli joku loukki ollut ja joku sen kämpistä oli liikannut jollekin vedonlyöjälle tämän tiedon. Ja sen takia sitten Michael Johnsonin oltiin alettu petsaa ja sehän linja oli muuttunut tosi. Joo. Ja Michael Johnson tuli siis ennakkosuosikin loppujen lopuksi. Niin Dana White, kun hän sai kuulla tästä, vai UFC, joka kuka sitä nyt ikinä päättääkään näistä, niin oli päättynyt, että peruutetaan tämä matsi kokonaan. Ja ihan oikein mun mielestä. Et ei noit saa tulla. Ei noit saa tulla. Kyllä ne pilaa sitten laji, jos noita alkaa tulee. Joo, valitettavasti tämmöistä suhmurointia tässä tapauksessa on yritetty toimittaa, tai näin meille kerrotaan, niin kaikki tämmöinen pois mahdollisimman nopeasti. Kyllä. Ja Mut siitä oli sitten- se niin toinenkin peruuntunut, oli se kaveri, joka meni tajukankaalle painonvedon jälkeen, että ei sekään ei alkanut silläkään kyllä ihan hirveän mitään. Että oli aika voi sanoa ehkä, jollain tapaa voidaan ehkä sanoa, että aika farssi sitten ekaksi kortiksi kuitenkin Paramountille tämä. No periaatteessa joo, että oliko meillä 14 ottelua ihan alkujansa, kun tätä lähdettiin tekemään. Ja sitten sieltä kuitenkin tippui pois Amanda Nunes vastaan Gil Harrison loppujen lopuksi. Sitten sieltä Alexa Grasso-Rousnama junassa on ollut silloin alun perin. Kyllähän tästä ottelukortista niin kuin aikamoista riikäjuustoa sitten loppujen lopuksi saatiin. Olisi kyllä aika paljon harmittanut, jos vuoden alkuun olisi itselle ottanut. Jollain ihmeellä olisi ollut varaa lähteä katsomaan Las Vegasiin tätä hommaa. Ja sitten siinä niin viikolla alkaa tippua vaan näitä pois. Näitä matseja. Mutta, Smotherman oli ollut kovin pahoillaan, että taju lähti siinä sitten puntarin jälkeen. Näytti aika rajulta. Joo, niin näytti joo. Et ei sekin oli just semmoinen, että siis onneksi peruutettiin. Se olisi ollut ihan farssi, jos sitä se olisi annettu jatkaa. Se että joo, ei tässä mitään. Et itse asiassa kyllä se voi totella huomenna. Joo. Joo, sekään ei olisi toisaalta UFCltä ollut mikään ihme, jos oltaisiin sanottu. Kysytty vaan, että oot se ihan varma, tai niinku, katsottu, että pystytkö pystyssä ja sen jälkeen annettu jatkaa siitä matkaa. On samanlainen kuin Brian Kolme Ortegalta. Mun mielestä Brian Ortegalta kysyttiin, oliko se Holloway-matsin aikana, että monta sormea sä näet? 1, 2, 3, joo. 3 vaihtoehtoa. Joo, itse asiassa voit mennä jatkaa. Joo, mutta nimenomaan joo. Mutta ehkä tämä, että jos toi olisi käynyt jossain niin keskellä ottelua, tai siinä kun olisi tullut sisään häkkiin, niin jos toi olisi käynyt, niin se olisi varmaan annettu jatkaa.
Jep. Mut joo. Tämä menee jo saivartelun puolelle, hypätään käymään ottelujen lopputuloksia läpi. Josh Hockett, hän kohtasi Denzel Freemanin ja tämä meni poikki ensimmäisen erän loppupuolella. Joo, Viimeisellä sekunnilla. ihan vikalla sekunnilla. Ja se siis, Tämä oli niin ylikävely, mä just niin kuin mietin, että kumpi tässä oli kyseessä, onko Hockett oikeasti hyvä vai oliko Freeman sitten vaan niin paska. Ja siis mä luulen, että molemmat on varmaan ihan paikkansa pitäviä ja sehän lopetti se Hockett se sillä lailla, kun se Freemanihan lähti siis niin kuin häkkiä vastaan ja meni vaan niin kuin slaavikyykkyyn siinä pari sekuntia ennen erän loppua. Ja Hockett vaan näyttää sentteriä ja kävelee poispäin ja tuomari sanoi, että joo, ei jatketa enempää. Se loppui siihen, siis Freemanilla vaan kunto loppu kesken, se oli muutenkin kyllä ottanut turpaa siinä matsissa, mutta ei toi Fäti jaksanut oikeasti enää hotella. Niin sitten tuomarikin ajatteli, että vittu lopetetaan tää tähän ekaan erään, ettei tätä jaksa katsoa kukaan. Ja mulla tuli, me molemmat muistaan Cain Velasquez, joka oli siis raskansarjan ehkä yksi parhaimmista, ellei jopa niin kuin UFC-historian paras raskansarjan ottelija aikanaan, niin Josh Hockett oikeasti muistutti vähän ottelutyyltään Cainia. Mä sanoisin. Ihan kova haku, aika kovia ammuksia täällä ammutaan heti niin jakson alkuun. Mä tästä katsoin itse koosteen tästä ottelusta. En katsonut kokonaista 5 minuuttia tai mitään sisätuloja tai muita. Denzel Freemanilla ainakaan lukemien varjolla niin ei kovin monta onnistunutta hetkeä vaikuta olevan, että sieltä ei ole taidettu lyödä yhtään perille ja kaatoja on yhtä yritetty, mutta ilmeisen heikosti. Joo. Tämäkin oli vielä huikea, tiedätkö, kun DC tykkää kehua näitä menestyneitä painijoita, kun ilmeisesti nämä molemmatkin oli, Freemallakin oliko Greco-Roman niin painitausta ja on menestynyt siinä, ja yksi alasvientiyritys ei sitäkään saa mattoa, ja 0 lyöntiä kun edessä, niin ei mihinkään. No. Onko meillä nyt sitten siis niin kuin Josh Hockett, niin onko Josh Hockett tuleva pelastaja raskassa sarjassa? No itse asiassa nyt ehkä voidaan kääntää se näin päin, että se Valdo on jo nähty ja niin kuin me tiedetään jo, että se on se pelastaja. Nyt me haetaan sitä uutta verta, niin mä luulen, että Josh Hockett on itse asiassa se kaveri. Ja hän muuten shoutouttasi tai call-outtasi Valdoa siinä ottelun jälkeen ja se post-fight speech muutenkin, niin jos ihmiset tykkää tuommoista show-elementistä, ja kyllä mä ainakin sytyn, mä tykkään, että jos jollain on vähän persoonaa, se ei välttämättä kaikkien mieleen ole, niin kuin ne ei välttämättä kuulukaan olla, mutta mies ainakin yrittää olla erilainen. Joo. Ja semmoista SmackDown-henkeä tuoda, ja no mun mielestä kyllä se tonne raskaaseen sarjaan ihan hyvin sopii. Ei siinä mitään. Valdo call-outattu ja mehän kumpikin hyvinä matchmakereina me tiedetään, että vielä ei ole Josh Hockettin aika kohdata kuitenkaan niin kuin ehdottomasti kovinta prospektia heavyweightissa, että me annetaan ensin Valdon mennä ja ottaa vyö, ja sitten taas Josh Hockett voi vielä vähän aikaa kasvaa siellä varjoissa ja varata tietänsä ylös rankingeissa, ja sitten 1-2 päästä me katsotaan sitten se pääottelu raskaan sarjan vyöstä Valdo Cortes Acosta vastaan Josh Hockett. Käydään Valdon ottelua vähän myöhemmin, mennään kuitenkin niin kuin ihan järjestyksessä, ettei lähdetä hosumaan tässä vielä sinne pääkortin puolelle. Hieno oli voitto Josh Hockettille, ja pakko tätä tarinaa on nyt alkaa ehkä itsekin vähän paremmin ostamaan tuon Josh Hockettin kohdalla. No. Hypätään sitten early prelien puolelle. Ihan prelien puolelle, eli early-preleistä siirrytään preleihin tässä kohtaa. Siellä Alex Perez vastaan Charles Johnson. Takatukka Johnsoni otti kanssa ensimmäisessä erässä käkättimeen. Tämän ei pitänyt mennä tällä tavalla. Tähän kosahti itsellä rahulia. Joo, ihan tismalleen sama fiilis. Ei ollut hyvä ottelu kyllä rahallisesti, enkä nähnyt kyllä tämmöistä lopputulosta sitten niin kuin missään nimessä. Ei, kyllä tämä oli niinku täysin niinku suuri pettymys. Mä epäilen, taas jokuhan tonne tulee kertomaan, että tiedetään. Ja niin mäkin kertoisin, jos mä olisin tämän tiennyt. Mä olisin sanonut, että Alex Perez vie. Mutta mä epäilen, että tähän ei paljon ole pelattu rahulia loppujen lopuksi tähän otteluun. Tämä oli täällä näin. Mä ajattelin, että Johnson on kuitenkin ollut aika vakuuttava viime aikoina. Nälkä olisi kasvanut syödessään, mutta ei ollut kasvanut. Alex Perez tyrmäyksellä ensimmäisessä erässä. Joo, ja vielä se Alex Perez tyrmäyksellä. Mä ajattelin, että jos se saa tästä voiton, niin se on joku hikinen painin kautta pisteillä, mutta ei. Jätkä pistää ihan kunnolla turpaan Johnsonia ekan erän aikana. Ja
Nämä on näitä. Pistää sen piikkiin, että vuoden eka kortti, niin eihän näistä oikeasti. Tämä on vähän sama kuin mentäisiin uuteen vaikka NHL-kauteen, niin ei siitä oikeasti tiedetä, että kuka siellä se kovin jengi. Ja ei yleensä, jos ravintolatkin kun avaa, niin ei ne ensimmäisellä viikolla vielä ihan täysin iskussa. Näin. Ei sitä tiliä Annetaan se pizzauunin lämmetä oikein kunnolla, niin tiedätkö, se on sitten siellä niin kuin myöhemmässä vaiheessa. Ensin täytyy polttaa sitä rahaa, täytyy lämmittää, tiedätkö, että ne piiput lämpiää. Just näin. Ja tiedätkö sä, kyllä noiden vedonlyöntifirmojenkin niin omistajat, niiden pitää syödä kanssa ja ruokkia perheitä. Tämähän on hyvä tekeväisyyttä puolin ja toisin. Joskus Niin, no. he saa, aika usein he saa ennemminkin, mutta niin se vaan menee tässä maailmassa. Joo. Mutta ei, elämä ei reilua, siihen pitää tottua, että välillä se menee näin. Tämäpä juuri. Ja seuraavassa vaiheessa oikeastaan voidaan sanoa, mä en tiedä, pitäisikö me lähteä Nikita Kryloville ihan oikeasti siis joku paho, tiedätkö, niin kuin suklaakoneveterasia tai joku muu. Kun Nikita Krylov kuitenkin otti tyrmäysvoiton 3. erän viimeisillä sekunneilla Modestas Pukauksesta. Mä en kattonut, mä sen verran pahoittelen Nikita Kryloville, mä en kattonut tätä ottelua ollenkaan, mä ei voi vähempääkään kiinnostaa 3 erää katsoa, kun Nikita Krylov, mä tiesin tuloksen, niin mä en sitten alkanut kaivamaan, että tämä ei kuulu kuitenkaan siihen. Kukaan ei sanonut mulle, että Jarkko, muista katsoa Krylov vastaan Pukauskas, että tämä on Fight of the Year. Mutta Krylov meni ja yllätti sitten kaikki. Tähän mä en pelannut kyllä ihan hirveänä flyyssiä, koska Nikita Krylov, eikä Modestas Pukauskas, ei. Mutta vieläkö Nikita Krylovilla, Teemu, vieläkö sillä sitten riittääkin? Pitääkö meidän nyt alkaa kääntää meidän toiseen suuntaan? No, en mä kyllä tiedä. Tässäkin siis just niin kuin 3 sekuntia ennen loppua pisteille olisi mennyt ja Krylovi olisi varmaan se pisteille kyllä voittanut ilman sitä tyrmäystäkin tuohon loppuun tai edes knockdownia. Et tosi niin kuin outo matsi sinänsä. Et kun just miettii, että jos tulee lopetuksia tämän kortin ottelussa, niin tämä on varmaan se matsi. Kaikki ajattelee, että Krylovi, kyllä tässä matsissa joku lopetetaan. Sitten tämä menee ihan vikoille sekunneille. Hänhän call-outtaisi, koska hänhän ilmeisesti on lopettamassa pikkuhiljaa uraa. Vähän semmoisen fiiliksen mä sain sitä post-fight speechistä, niin Jan Blachowicz hän haluaa. Okei, no Lontooseen itse asiassa, ja molemmilta hanskat naulaa. Mutta tiedätkö, kun mä niinku, taas mun pakko palata piirtopöydälle, ja kun avaa tämän niinku rankingin tästä ja miettii, että kuinka paska on light heavyweight, että jos heavyweight on paska, niin kuinka paska on light heavyweight tällä hetkellä. Ja hän oikeasti, tämäkin matsihan oli tehty sillä ajatuksella, että nyt Modestas Pukauskas täräyttää tuosta noin Nikita Krylovin 15 ulkopuolelle ja ei muuta saada uutta nimeä sinne. Ei saatu. Ei todellakaan saatu. Joo, ei. Näin siinä pääsi käymään. Kyllä mä en tiedä, Krylovi on hassu jätkä. Mun mielestä se Blachowicz-ottelussa, niin kuin sanoit, molemmat lopettaa uran siihen matsiin. Ihan sama kumpi sen voittaa. Niin kuin. Yksi semmoinen tilauksen, mutta tämä oli niinku, ja sit jos se on siellä Lontoossa, mä käyn viemässä itse henkilökohtaisesti se Fatserin. Panda suklaarasia vai mikä on? Joku tommonen, juhlapöydän korvehdit sinne Krylovin hansikkaaseen. Joo, tai itse asiassa nykyiseltään näiden vedonlyöntien jälkeen, niin varmaan Coopin suklaalevy on ehkä. Joo, varmaan jotain, meni sen verran hyvin tämä ensimmäinen viikonloppu. Joo. Mutta ei ollut ryöstöä siinä tulossa, että varmaan olisi pisteillä kuitenkin niin kuin ollut, niin kuin sanoitkin, niin Kryloville ja numeroiden varjossa, niin Pukauskaskin oli ilmeisesti unohtanut, että ottelemaan oltiin tultu. Joo, oli. Ei. Vaikka just kun ennakoitiin matsia, niin oltiin sitä mieltä, että Krylovi on menossa ehkä alaspäin, Pukauskas ehkä ylöspäin. No, ei se nyt ei siltä näyttänyt tässä matsissa. Joo. Alkuun tuossa mä lähdin manaamaan, että jos tälle otteluillalle olisi jonkunnäköinen anthem, niin se olisi tämä 3-6 Mafia Let's Plan a Robbery-kappale. Jos ette ole kuullut tällaista klassikko Memphis Rap-kappaletta, niin kannattaa käydä kuuntelemassa. Atepa Kautier vastaan Andrei Pulaev. Teemu, oliko tässä ryöstöhenkeä? No älä vittu. Että se nyt sitä ryöstöhenkeä ollut tässä matsissa, mutta kyllä mä petyin aika paljon, tiedätkö mä oon niin paljon Gautierikään, niin tässä on pumpannut renkaita ja siis eihän se tyrmäys kaukana, hän tiputti sen 2 vai 3 kertaa siinä matsissa, mutta Pulaevi yllättävän hyvin kesti niitä iskuja. Mä ajattelin, että se olisi luovuttanut niiden ekojen iskujen jälkeen sinne kanssa edes, mutta ei. Koko 15 minuuttia mentiin. Pulaevilla aika hyviä potkuja vartaloa. Et kyllä mä luulen, että joku, jolla ei olisi ollut ihan niin kovaa
pakkia, mikä tuolla KTR:llä niin olisi tippunut niihin potkuihin. Et ei se Pulaevi kyllä tuli ihan tappeleen sinne mä näin joku haastattelun ton ottelun jälkeen KTR:llä ja se tekee niitä käytävähaastatteluja aina nämä UFC-ottelijat, kun niin kuin ennen kuin menee post-fight speed tai tuonne niin pressiin, niin menee sinne käytävälle jonkun haasteltavaksi. Niin sanoi, että hänellä loukkaantui toi kyynärpää tuossa matsissa. Että sen takia se ottelu näytti, en sitten tiedä mikä on kyynärpään tilanne, mutta Kootieri itse sanoi, että kyynärpää meni paskaksi tuossa matsissa, niin sen takia se vähän vaikeutti. Jännä nähdä. Ymmärtäähän sen mielenkiinnolla. Nyt seurataan sitten, että kuinka pitkä layoffi tulee tästä Atepa Kautiorille, jos sillä jotain kyynärpäävammaa oli. Mutta saattoi se olla, että jonkun sen kommentin luin, että Pulajevi tässä olisi ollut, niin kuin, totta kai pari kertaa siellä käytettiin maton puolella, mutta vaikea näistä on sanoa. Ei tämä se ehkä niin kuin, tämä nyt ei se ryöstö ollut. Mä luulen, että tuonne pääkortin puolelle, kun päästään, niin päästään puhumaan niistä ryöstöistä sitten. Tai ennemminkin siitä, että oliko ryöstöjä ilmassa vai ei. Mutta hieno. Kyllä mä sanon, että tähän ei voida ainakaan sitä ryöstöleimaa laittaa. Kyllä KTR ansaitsi voiton. Et vaikka se nyt jäi volyymissa vähemmälle, niin kuitenkin oikeasti ne tappamat iskut, ne oli sitten KTR:llä, vaikka ei sitä tappoa tullutkaan niin sanotusti. Pikaisesti vielä käydään Prelien viimeinen ottelu, eli Umar Nurmagomedov vastaan Deveson Figueiredo. Ja tämä oli kyllä niin kuin syystäkin pistetty, tai ei anteeksi, tähän oltaisiin voitu kyllä keksiä sitten taas paljon mielenkiintoisempiakin otteluita, ja mä otan takaisinpäin, että Umar Nurmagomedovia ja Deveson Figueiredo ei voi laittaa minkään Apex-kortin pääotteluksi, koska aika järkyttävää sköndeä tämä oli. Iso, siis ihan hirveän siis menikö Umarilla jotain tosissaan rikki siinä kohtaa, kun se hävisi Merabille? Koska se oli viihdyttävämpi ottelija ennen sitä. Niin mitä on tapahtunut niin kuin kuitenkin sitten sen jälkeen? Otetaan tässä vaiheessa pikkuinen takapakki. Meille tuli vähän yhteysongelmia. Toivottavasti se ei kuuntelukokemusta haittaa. Ja Teemulle ei ole kauheata paskapommia sinne edittipöydälle tästä saatu. Mutta käytiin läpi siis Umar Nurmagomedovin ja Deveson Figueiredon ottelu. Ja minä edellisessä jaksossa puhuin, että hei, että mitäs tämä nyt tekee tässä Prelien niin kuin myyntipaikalla. Mutta mä vedän nyt takaspäin. Ei, tätä ei olisi halunnut katsoa edes Apex-kortin pääottelun. Tätä matsia. Ei siis nyt kaikki me, ketä ihan vaan, jotka ajattelivat, että miksi Umari on laitettu sinne Preliin, minkä takia tämä on Prelives. No nyt me nähtiin syy. Ei herran jumalaa. Siis haluuks toi Umari enää titteli mahdollisuutta, koska tämä matsi ei auttanut sitä ei yhtään. Ei sitten hetkeäkään. Niin mä en tiedä, että oliko tai siis toihan ei ole kyllä mitenkään päin hyvä niin kuin tapa toimittaa. Et varmaan ärsyttää niin kuin itsekin, että sä oot tippunut sieltä pääkortilta tolle spotille. Mutta sitten taas se, että jos sä niin kuin meet ja käytät sen noin huonosti sen tilanteen vielä niin kuin hyväksesi, niin mitäpä luulet, että tarjotaanko sulle seuraavassa vaiheessa sitä niin kuin optiota lähteä katselemaan? Ei varmana tarjota. No. Ja siis vajaa 40-vuotias Figi, kaikki mahdollisuudet lopettaa ottelu tai niinku yrittää hakea jotain vähän näyttävämpää, niin oli kyllä niin aneemista ottelemista Umarilta. Että just se, että kun se hävisi Merabille, niin tuliko sillä siellä päässä niinku pikku switchi, koska hänellä hän alkoi puuskuttaa siinä ottelussa ja tajusi, että ei vaan riitä. Niin haluuks hän nykyään vaan otella sille tosi varman päälle, että ei varmasti ala puuskuttaa ja varmasti voittaa ne tylsät pisteottelut itselleen. Ilmeisesti better safe than sorry -tyyppinen ratkaisu nyt lähdettiin hakemaan. Että kun sieltä, onko tässä niinku se, että kun se tuli se uran ensimmäinen tappio, niin nyt sitten oikeasti vaan niinku peistellään vähän niin kuin olisi paskaa housussa koko ajan. Jarrutellaan oikein ekstrasti. En tiedä. Joo, ei. Jos haetaan kortilta oikeasti sitä paskinta matsia, niin voi melkein, leima voi antaa melkein tälle matsille kyllä, koko kortilta. Pitääkö me jatkossa alkaa niin kuin antaa illan paskinottelua? No melkein pitäisi. Melkein kyllä pitäisi. Olisiko Teemu mitään? Illan paskinottelu, illan paras ja sitten vielä spesiaalina niin kuin illan ryöstö, jos on ryöstöjä. Joo, käy mulle. Me voidaan molemmat nyt antaa tämä paskaleima tähän matsiin. Sen mä voin sanoa. Kyllä. Tämä oli niin kuin
emme haluaisi nähdä tätä ottelua uudelleen. Ei kiitos. Ei. Vuoden ensimmäisen pääkortin riikäppääminen Teemu, se alkaa Arnold Allen vastaan Sean Silva-ottelulla. Tämä oli aikamoinen mylly, vaikka edelleenkin mua kyllä Sean Silva ärsyttää aika hemmetin paljon. Ei muuttunut. Terveisiä vaan metodimiehelle ja paina vaan sitä alapeukkoa tulemaan. Kyllä täältä tulee edelleen. Mä en edelleenkään lähde tuohon kelkkaan, mutta hyvä ottelu oli. Hyvä ottelu oli. Kunnon turpakäräjät. Joo. Siis mä yllätyin, että Allen kesti niitä iskuja. Mä kyllä sen tiesin, että John Silva, se on niin vittu mental case, kovapäinen jätkä, että se varmasti kestää niitä iskuja, mutta siis miten Alleni kesti ne jotkut iskut, mitä John Silva antoi, niin propsit Allenille, en olisi nähnyt, että hän kestää ne. Ja tosi hyvä tasainen matsi. Alleni antoi kovemman vastuksen, mitä mä oletin. Et en olettanut ihan noin tasaista matsia ja ihan tosi kova matsi mun mielestä. Ja sitten se, että mitä se, kyllähän John Silva tarjoaa siinä vikassa edes siitä ihan hauskojakin juttuja, just se selän päällä kiipeäminen. Että kyllä se niinku on se on niin vitun sekopää jätkä kyllä, että ei sitä tiedä, mitä se tekee vielä tulevaisuudessa. Joo, ei siis kyllä, niin kuin, hän kun ottelee, niin se on takuu varmaan niin kuin hurlumheitä. Niin, tiedätkö, se on niin kuin vittu, se on vähän sama kuin sä tilaisit jonkun erikoisen. Mä ravintola ja talon erikoinen, niin sä et tiedä, mitä sä saat. Ja Sean Silva kyllä todellakin tarjoaa sitä, mutta tässä samaan aikaan se on niin epäkypsä ottelija, että niin kuin, sehän on just se jätkä, niin kuin, tiedätkö, toinen puoli odottaa, että se ottelee, ja toinen puoli odottaa, että se saa turpaansa ja pahemman kerran. Joku oikeasti, niin kuin, joku hakkaa siltä sielun tuolla pois. Ja aika harvoin mulla niin kuin, ottelija herättää niin vahvaa ärsytystä, mutta nyt mä oon sillä puolella, jossa mä toivon, että joku oikeasti hakkaa Sean Silvalta sielun ulos tuolla häkissä. Ja huoli, se Kevin Valehos on tulos sieltä ja kostaa sen contenderimatsin tappioon Silvalle. Mutta siis kyllähän Lopesi toimitti meille jo, jotka ei tykkää Silvan tempuista siis ja muutenkin tuosta sen olemuksesta. Niin, Lopesi. Lopes otti, ja kyllä mä nyt uskaltaisin sanoa MMA-matematiikalla, että kyllähän Volkanovskikin vetää Sean Silvalta niin kuin sielun pois tuolla. Varsinkin Prime Volkanovski. Prime Volkanovskihan hakkaissaan silmä. Nyt aletaan olla kuitenkin vähän silleen, ehkä Primein ulkopuolella. Pikkusen, mutta puhutaan siitäkin kohta lisää, kun ennakoidaan tulevaa viikonloppua. Kaikkea hyvää Sean Silvalle ja Arnold, tai no vähemmän hyvää Sean Silvalle ja enemmän hyvää Arnold Allenille. Allen on hyvä jätkä. Joo, oli, ja siis tuli tosiaan tappeleen kyllä hänkin, kyllä tarjosi ihan 15 minuuttia. Ja ei antanut helpolla, ei antanut todellakaan helpolla. Mitä sä luulet esim. Alleni tästä? Sehän kuitenkin ihan hyvin ränkätty ottelija, hyvän matsi antoi, että mun mielestä niin kun ei pitäisi ainakaan laskea ihan hirveästi niin kun hänen arvo tuossa painoluokassa ton matsin takia. Mun mielestä hän pitäisi pysyä ihan niin kuin vieläkin tuolla samoissa kahinoissa, mutta ketä sä ajattelet, että esim. Alleni voisi otella seuraavaksi? Silva, me varmaan tiedetään, että Silva on aikalaisia tittelissä seuraavana ehkä. Ei, kyllä mun mielestäni kyllä siis niin kuin Allenilla on paikka tässä painoluokassa ja tässä rankingissa niin kuin rank 10 sisällä. Pieni hetki, mun täytyy nyt kehasta ihan joku, no sieltähän löytyisi vaikka Jair Rodriguez, kyllä mä niin kuin voisin, Aljamain Sterling, kyllä tuolla on useita eri, Youssef Salal, kyllä tuolla on useita eri nimiä, ketä mä voisin. Allen saattaa jopa voittaa noista jokaisen. Et niin kuin hyvältä se, siis sehän näytti oikeasti tosi hyvältä Silvaa vastaan, ja ottelu oli mun mielestäni, se oli suoraan, vaikka mäkin nyt istuin sen alle, niin kuin tavallaan valinnan päällä tuossa, että mä sanoin, mutta siinä oli paljon henkilökohtaisuutta ja toivoa. Niin mutta tämäkään ei ollut ryöstö. Tämä oli siis ihan tasainen matsi, mutta ei ollut ryöstö, vai tuleeko se ryöstöleima tähänkin matsiin? Ei se ollut ryöstö kyllä tämä. No, ei mitään. No, miten Sean Silva, ketä vastaa seuraavaksi? Lopesia haastajaa vastaan ollaan otettu jo turpaan, mennäänkö uudestaan haastajaa vastaan, vai onko se nyt se Vallehoshan ränkissä toki alempana? No se on joo, kyllä mä luulen, että Vallehos joutuu venaan sen revanssia, eniten mua vähän se, että Movsar Murphy, jos ne ottelee esimerkiksi Lontoossa, niin milloin ne on valmiita sitten haastaan. Et Silvahan on, mä sen tietää nyt jo, että Silvahan on todennäköisesti yksi niistä haastajista, että ei sen tarvi voittaa
montaa matsia En mä putkeen tiedä, onhan pelaa. siellä edelleen. Mietin Jussef Salalia, paljon se on grindannut tuohon pisteeseen. Jos nyt painetaan Niin. Saan Silva tuosta ohitte niin kuin haastajamatsiin, Mutta se niin on just se, ei. että mitä ihmiset haluaa nähdä, niin kyllä mä luulen, että tuommoinen Jean Silva persona, sillekin on oikeasti faneja jostain syystä. No, ei lähdetä puhumaan, siis siitä saisi yhden Joo, jakson, Sean Silva faneista. Hypätään seuraavaan matsiin. Tämäkin oli itse asiassa loppujen lopuksi, nyt kun mä olen miettinyt, Natalia Silva vastaan Rose Namajunas. Me no niin. annettiin jo, me annettiin jo äskettäin niin paskimman ottelun titteli Umar Nurmagomedov vastaan Deveson Figueiredo matsille, mutta sen olisi voinut kyllä, tämä tuli hyvänä kakkosena, oli aika hemmetin lyijyinen ottelu. No joo. Mieti, kun se selittäisi tässäkin taas niinku sen asian silleen, että Rose Namajunas on entinen mestari. Entinen naisten mestari, naisten kärpässarjan mestari, vai oliko pienemmässä ihan aivan se ja sama? Vaikea on uskoa. Oli aika lyijyinen totta kai, mutta oli tämä mun mielestä parempi kuin Umar Figi, ja toki siihen ei paljon vaadittu. Joo, No joo, siis musta tuntuu, että mun on pakko avata vähän sanasta arkua tästä matsista ihan vaan sen takia, että mitä mä nyt oon somesta lukenut. Tosi tiukka matsi, sitä en kiellä. Itse pisteytin sen just niin kuin näin se menikin, eli 2 erää Silvalle, 1. ja 3. erä meni Silvalle, 2. Namajunakselle, mutta mä en tiedä johtuuko siitä, että Rosea pidetään kuitenkin UFC:ssä, fanit tykkää jostain just Doug Rose ja kaikkea tätä, että kaikki tykkää Roseista ja sit kun tuolla somessa lukee sitä, että tää oli vuosisadan ryöstö, tää matsi. Ja mä oon silleen, mitä matsia, ollaanko me katsottu samaa matsia? Ja kaikki kulminoituu siis siihen eka erään. Mennään katsomaan ekan erän tilastoja. 15 merkittävää iskua Silvalla, 13 Namajunaksella. Suuri osa Namajunaksen iskuista oli alapotkuja, jotka ei olisi tehnyt vahinkoa kummallekaan meistäkään, niin onko ne oikeasti niin pahoja iskuja? Oikeasti ne kovimmat iskut, mitä tuossa erässä tuli, ei sinne tullut kuin ehkä 2-3, ja ne tuli Silvan puolesta. Miten ihmiset on niin varmasti sitä mieltä, että Namajunas voitti ekan erän? Mä oon ihan varma, että se johtuu siitä, että joko ne on niin tyhmiä, kasuaaleja, liian biased, eli biased Rosea kohtaa, tai sitten ne ei vaan halua hyväksyä sitä, että siellä on joku parempi ottelija kuin tämmöinen legenda Rose Namajunas tai Rose. Tai sitten ne ei vaan tiedä kriteerejä. Ja jos ei joku tiedä siis kriteerejä, millä pistetään erä, niin ykköskriteeri on damage, eli vahinko. Ja isoimman vahingon tuossa erässä teki Silva, ja sillä oli vielä pari iskua enemmänkin. Niin sanokaa mulle, ne ketkä on sitä mieltä, että Rose ryöstettiin, että minkä takia Rose ryöstettiin. Kertokaa mulle. No mun mielestä tässä isoin, mitä ryöstettiin kyllä niin kuin katsoja. Varttia aikaa. 15 minuuttia aikaa varastettiin tämän parissa tässä. Ja ei niin kuin lopputulos ryöstöön, niin en mä lähde siinä niin kuin sanoin, niin joku varmaan sen voi kääntää ja noilla perusteilla niin kuin siihen, että Rose on se people's champ tässä asiassa, entinen mestari, Pat Barryn puoliso. Tiedätkö, niin kuin, sillä on UFC-verkka-asu, niin kuin sillä on vedetty hartioihin asti ja näin edelleen, mutta ei kyllä pysty. Siis, 6 viikkoa me on oltu ilman vapaa-ottelua. 6 viikkoa me ollaan oltu näkemättä yhtään niin UFC-naisten vapaa-ottelumatsia. Ja tätä me saatiin. Siis tätä me saatiin. Ja mikä se on, niin kuin, tiedätkö, oliko tämä nyt se, millä, niin kuin, tiedätkö, siis meiltä vietiin tästä otteluillasta Kayla Harrison vastaan Amanda Nunes. Tiedätkö, aika niin kuin tyhjän fiiliksen jättää se, että mihin se 15 minuuttia kuluu. Joo. Ei tämän olisi pitänyt ikipäivänäkään olla tällä paikalla tämän otteluun. Niin, mutta ehkä se Kryl-loppukauskas olisi sitten itse asiassa saanut sittenkin se spotin. Mietin nyt, siinä tapahtui jotain, mitä niin kuin et osannut oikeasti ajatella. Tapahtuiko tässä jotain semmoista, mitä et osannut ajatella? Mutta sitten mä ymmärrän täysin ne, ketkä on sitä, että pisteytti Roselle. Se oli tasainen matsi, joo, mutta se, että jotkut väittää, että tämä on ryöstö, niin siitä mä oon kovasti eri mieltä asiasta. No. Me painetaan tämä nyt johonkin unholaan tämä ottelu. Ei mun mielestä niin Natalia Silva ei tällä, siis sekin on myös
Natalia Silva vaikka tämän voitti, niin tästä nyt sitten seuraavaksi haastamaan mestaruudesta, niin Vielä kerkee kasvaa tässä katon vuoden aikana ja kyllä se on siitä tässä ei... kuule. Paljon ehtii vettä virrata tuossa Tornionjoessa tässä ajassa. No. Meillä on yksi kuitenkin niin pelastaja, yksi ratkaisija. On tiedätkö, niin se kaveri, joka tuli viime vuonna niin peleihin mukaan ja on niin kuin, tai siis on ollut jo pidempään peleissä mukana, mutta on ollut vähän niin kuin varjoissa. Me on puhuttu tästä miehestä useampaan otteeseen tässäkin podcastissa. Me ollaan ennakoitu tämän miehen otteluita enemmän kuin kenenkään miehen otteluita UFC:ssä. Kevin Holle tulee hyvänä kakkosena. Siinä on melkoinen kaksikko vielä. Cedric Damas varmaan korkeudessa. Valdo Cortesa Costa vastaan Derrick Lewis. Tämä oli ottelu, no, tämä oli siis ottelu, mitä minä ja sinä ollaan odotettu nyt aika pitkä aika. Ja saatiin kyllä, niin tässä mä sanoisin, että tähän mä melkein ehkä laittaisin sen niin kuin illan ryöstö. Niin kuin se, että multa ryöstettiin kyllä niin kuin vittu oikeasti tunne siitä, että niin kuin, kuinka paska ottelija voi UFC:n pääottelussa olla. Derrick Lewis liukastui. Valdo Cortesa Costa ei ole mikään jujitsu-jätkä. Ei näyttänyt, ei niinku hypätty millään niinku, tiedätkö, hirveällä jalkojen ohituksella, tiedätkö, siitä kardioihin. Derrick Lewis makaa. Valdo Cortesa Costa ei edes koske sen jalkoja, työnnä niitä mitenkään sivuun. Se vaan kaatuu siihen se pää. Ja Derrick Lewis ei puolusta ollenkaan. Valdo Cortesa Costa kakkoserässä tipahtaa siihen päälle. Ja Derrick Lewis yrittää siinä kohtaa vähän sitten vähän alkaa ripuilemaan jo totta kai, kun tulee pikkusen oikeata kättä sieltä ja semmoisia hammerfistejä tiputella. Mutta tässä kohtaa ihan oikeesti UFCn raskaan sarjan niin kun kovimpia nimiä, jos nyt rank-wise katsotaan, eli Derrick Lewis kuitenkin 10 ränkätty. 8 ränkätty. Ja siis taso on näin paska. Taso on näin hemmetin paska. Ei mitään, mä oon onnellinen Valdon puolesta, että saatiin sen voitto sieltä nyt, koska siis mehän... Ja mun mielestä Valdo käytti myös tosi siististi sen paikan, kun kysyttiin, että ketä hän haluaa seuraavaksi. Se oli Curtis Blaze. Blaze on ilmeisesti, multa on mennyt ohitte, mutta jauhanut paljon paskaa Valdosta. Ja nyt niin kuin, tiedätkö, Curtis Blades, hänet on kohdattava, ja Valdo mun mielestä etenee tässä niin kuin ihan oikealla tavalla tässä niin kuin heavyweight rankingissa. Siellä on kuitenkin mies nimeltä Cyril Gane ykköshaastajan paikalla, joka ei ole käytännössä lähellekään käynyt tätä niin kuin koko hommaa läpi, niin kuin Valdo on käynyt. Tai ollut näin aktiivinen. Cyril Gane on edelleen tuolla niin kuin ykköshaastajan paikalla käytännössä, en nyt sano, että ihan täysin katteettomasti, mutta kuitenkin aika hepposin perustein. Niin tästä kun Valdo ottaa nyt, no toivottavasti ja Valdolle ominaiseen tapaan, saatiin vähän vahinkoa aikaiseksi häntä kohtaan. Se ottaa Curtis Blazea vastaan varmaan ihan niin kuin kuukauden parin päästä. Sitten me saataisiin sen jälkeen mä sanoin, että sitten hypätään Volkovin ohitte suoraan sinne Cyril Ganeen. Ja sitten se olisi siinä. Koska siis Cyril Gane, hänkin on totuttu näkemään tasan tarkkaan 1 kerran vuoden aikana oktagonissa. No ehkä 2 maksimissaan. Mutta hyvin epäaktiivinen kaveri. Välillä on kuvattu vähän jotakin vitu elokuvia ja sarjoja ja muuta. Keskitytty hivenen vähemmän vapaatteluun. No ehkä vähän joo. Siis pakko myöntää, mä yllätyin sitä call outista, mutta mä oon ihan tyytyväinen. Siis tosta Valdosta näkee se, että se haluaa tehdä sen, mut hei, mä ymmärrän kyllä minkä takia, koska kun mä kuulisin, että sillä on 9 muksua, niin mä kyllä se haluaa tapella aika toinen kuukausi. Mä luulen, että siellä on kohtuulliset laskut ja kauppaostokset odottavassa, että siellä tarvii ruokkia, ilmeisesti 10 on matkalla. Et hei, Valdolle 8 matsia tähän vuoteen ja ihan sama ketä. Certified sonni vielä. Ihan uskomaton. UFC niinku isoimmassa painoluokassa ja sulla on 10 lasta. Sano nyt vielä, että monenko eri puolison kanssa ei lähdetä kuitenkaan niinku siihen hommaan, mutta Valdo tekee mitä Valdo haluaa ja muistat varmaan, kun Valdo on kuitenkin niinku tullut UFC:ään, Salsa Boy,
niissä Apex-illoissakin, niinku, että sille nauroi vaan, että eihän tää niinku mies, se on paiskinut 8 lasta siinä ajassa ja nyt se on menossa vyötä kohti. Vyötä. Ja mun täytyy sanoa, että alkaa sitten pikkuhiljaa, jos me nähtäisiin vielä se, että se White Housein pääottelu ei Aspinall, kun Jonesi vastaa toi Pereira. Mä tiedän, että meillä on muutama jätkä, jotka ne vihaa jo tätä näin tuolla Discordin puolella, että kun tää nostetaan, mutta ajattele sitten, kun John Jones voittaa vyön siitä, niin sitten me saataisiin Valdo Cortes Acosta vastaan John Jones ennemmin kuin Tom Aspinall vastaan John Jones. Siis kaikki on mahdollista tuossa painoluokassa. Ja me saadaan vaan olla kiitollisia, että meillä on tommonen Valdo tuolla, koska toi voisi olla paljon huonommassa tilanteessa toi painoluokka vieläkin tosta, jos ei Valdo olisi tuolla. Ja siis toi Derrick Lewis, siihen pitää ottaa kiinni, siis me kaikki tykkää Derrick Lewisistä, mutta ehkä se kuitenkin on enemmän sitä meemiarvoa ja sitä yhden baariheijarin koukkua, mikä kolahtaa perille ja se tyrmää sille. Tai mun säkit kävi kuumana tai jotakin muuta vitoa huuhaa tänne. Ei. Mutta siis muutama sprintti se veti siinä ja yritti osua, ei osunut, sitten se aika lailla se näki siitä, että ei enää jaksa eikä kiinnosta, tietää, että hävii matsi. Se niin kuin sanoi, että liukastuu, se toivottaa tervetulleeksi Valdoa sinne silleen, ei mun tarvii edes, että tuu vaan itse asiassa, lopeta mut, tuu vaan. No. Joo. Derrick Lewis voidaan suoraan siirtää tästä niinku. Mutta hänhän ottelee vielä, UFC tykkää hänestä. Ja... Ottelee. Ainahan kun se on sen kerran, kun se onnistuu, niin se on kuitenkin se meemiarvo on niin suuri. Mutta noin. Hei, Sean Silvasta piti muuten sanoa, että hän ansaitsi lisää mun vihaa niskaan, tämän muistin vasta osoittelemalla keskelle häkkiä viimeisen minuutin aikana. Aivan pelkkäskein. Ei pysty. Mutta siitä hypätään takaisin itse aiheeseen, kun päästään joskus tämä riikäppääminen loppu. Sugar Sean O'Malley kohtas Song ja Dongin. Oliko tämä Teemu sun mielestä se illan ryöstö? No siis, jos oikeasti joku näistä matseista pitäisi sanoa illan ryöstöksi, niin mä sanoisin mieluummin tämän kuin minkään noista muista. Tämä oli mun mielestä tasaisin matsi. No se Rose Silva se on ihan siinä, mutta kuitenkin mun mielestä tämä voidaan vielä helpommin mun mielestä pistettää Jadongille kuin se Roselle se matsi. Siis, ja niin kuin sanottiin, siis Jadongihan voi parhaimmillaan tosi kilpailullisen matsi tehdä, no niin teki. Ja sekoitti sitä painia sekaan, pystyi painiin O'Malleyta sinne mattoon muutaman kerran. Ei kuitenkaan sitten enää riittänyt, se kolmas erä O'Malley oli tosi hyvä siinä, siis todella hyvä. Että kyllä mä haluan nähdä sen Jani O'Malley revanssin, ja toivottavasti me nähdään se viimeistään kesällä. Huomasitko mitä tapahtui? Ei tyrmännyt, niin ei huudellut suoraan sitä, vaan sanoi, että ota ensin Jaan Merabia vastaan se uusinta, ja katsotaan sitten sen jälkeen. Niin kuin tiedätkö, että se niin kuin Merab Jaan uusinta olisi niin kuin tavallaan se, mitä niin kuin siinä oltaisiin tekemässä. Kuitenkin, ainakin hänen mukaansa. Mutta jos hän olisi tyrmännyt Song Yadongin, niin se huutelutasohan olisi ollut ihan erilainen. Mutta myös kans, mihin tuli kiinnitettyä huomiota, ja Kusiputkan keisarin kanssa vaihdettiin pari viestiä tuossa aamulla asiaan liittyen, niin kyllähän selkeästi oli nähtävissä, että itsetuntopuustia tarvittiin. Ja jos tässä nyt olisi ollut se, että se tappio olisi tullut, niin Sean O'Malleyn ura olisi ollut kyllä hyvin pitkälti siinä. Luulen kanssa. Et nyt niinku tosi tasaisenkin ottelun jälkeen oli selkeästi havaittavissa, että Sean O'Malleyn itsetunto parani aika roimastikin nyt tässä. Ja nyt me tullaan näkemään ehkä vähän enemmän sitä vanhaa Sean O'Malleyä taas sellaista niin kuin kuitenkin. Ja olisi kiva, että nähtäisi, koska mun mielestä edelleen sillä olisi kysyntää. Kyllä. Joo. Ja tuli sillä If you say what you... Niin oli jo tuolla Lupe Fiascon Superstar, joo. Just näin. Hieno sääntö. Mutta joo, en tiedä, että onko se oikeasti Merab revanssi oikeasti suunnitelmissa UFClläkin tehdä seuraavaksi. Vähän outoa, koska ajatellen tonkin matsin lopputulos, niin mun mielestä kävisi tosi paljon järkeä, että O'Malley olisi seuraa, mutta ei sillä ole mitään väliä, että ne tulee ottelee joka tapauksessa sit, kun Jani voittaa Merabin revanssissa. Varmaan voidaan olla sitä mieltä viime matsin jälkeen, että kyllähän Jani voittaa sen revanssi, että jos ei sinne nyt murru taas käsi, niin kuin ekassa kohtaamisessa. Niin... En tiedä. Sitten taas
Peter Janilla on kuitenkin se huono puoli, että se kyllä ihan mielellään saattaa ottaakin ne pari komboa sinne omaan kupoliinsa. Joo, ei kukaan sitä tule tyrmää, siitä vaan ihan povivarma siitä. Ei, mutta kyllä sitä satuttaa saattaa. Niin kuin Saa. kuitenkin kaveri joku. Mutta joo, ei lähdetä nyt leikittelemään sillä. Tähän on mennyt muutenkin tähän riikäppäämiseen. Tämä on Jesus pitkä Christ. riikäppi. Justin Gaethje vastaan Paddy Pimblett ottelu illan UFC 324 pääottelu. Paddy Pimblett, miehellä on $1,000. Hän oli käyttänyt 100 000 puntaa ilmeisesti tuodakseen puoli Liverpoolia katselemaan tätä niin kuin otteluiltaa paikan päälle Las Vegasiin. Jos meikä tekisi tolla tavalla ja suoriutuisi näin paskasti, niin mä olisin kyllä aika vihainen itselleni, niin kuin, että jos mä meinaan ensimmäisessä erässä ottaa himmekoon, Padin kunto näytti paremmalta kuin ikinä. Joo. Sehän näytti ihan niin kuin älyttömän, mutta sitten niin jotenkin tuli, mä en nyt niin kuin, vaikka mä Padin puolesta olen liputtanutkin muutaman kerran, niin kova fani mä en ole, että mä yrittäisin etsiä mitään niin kultareja. Vähän näytti huonolta, vähän näytti siltä, että olisi kaikki nyt ihan kondiksessa. Vähän väsyneen oloinen oli. Tai siis se kunto, sillä niin kuin kardio oli hyvä ja leuka kesti, että ei se voinut olla mitään niin kuin huonoa painopetoa, että, koska leuka kesti kuitenkin niin hyvin osumia, että ei siellä mikään happi ollut niin kuin vähissä aivoissa tai mitään. Mutta kyllä se, siis eniten mua ärsytti siinä se, että oltiinko oikeasti lähdetty sillä gameplanilla, että ei haluta mattoa tätä matsia. Siis ei edes yrittänyt ennen niin kuin kunnolla alasvienteen, oliko vikassa erässä vai neloserässä. Miksi et sä lähde edes kokeilemaan sitä mattoa, koska loogisesti ne sun vahvuudet on matossa Gatesiä vastaan. Vaikka sä sanot, että Gates on vahva vasta painiin, mutta silti kun sä tarpeeksi scramblat, kyllä sä voit saada sen niskaan sieltä otettua tai selän, mutta siis mä ihmettelin kanssa vähän, mä näin tämän, en olisi nähnyt tämmöistä lopputulemaa, mä en olisi yllättynyt, jos Gates olisi tyrmännyt, mutta että tämä meni 5 erää, käytännössä Gatesin komennuksella melkein koko matsi mun mielestä, niin kyllä Paddy oli se vastaanottava osapuoli. Yhden erään se taisi voittaa, jos sen yhden väärin muista, että miten pisteytin. Mutta kyllähän Gates jakoi aika paljon iskuja. Se on ihme, että Paddy kesti loppuun asti. Se on ehkä se, että mikä mulle jäi mieleen tuosta, että hyvä Paddy, leuka on kova, mutta siis topuria ihan kumpaa tuommoista vastaan vaan, ei se kestä edes puolta minuuttia. Ihan oikeasti. Topuria tekee niin pahaa hakkelusta tuommoisista ottelijoista. Siis ihan niin kuin noin nopeasti. Täysin. Ja Gatesikin, siis mun mielestä ne Gatesin niin välillä senkin eteneminen, oikeasti jos Gatesi tulee tollaan ja ottelee Topuria vastaan, niin Topuria tyrmää sen oikeasti todella, todella nopeasti. Joo. Ei mun mielestäni kyllä ollut kummaltakaan mikään masterclass niin tässä. Oli siis kovasti yritettiin vetää toisia turpaa, niin sano, etteikö ollut, mutta ei tässä ollut mun mielestä mitään niin fight of the yearia, ei mitään, kiva 5-eräinen matsi, jätkät löi tosiaan kovaa. Paddy sai myös aika paljon niin kuin, kyllä anteeksikin, siis tai okei, Justin Gaethje rikko muutaman kerran, oli vähän silmään tökkäämistä ja vähän höpöä siellä välissä, anteeksi. Alkaa tähän aikaan illasta pikkusen ajatukset harhailemaan, mutta samaan aikaan niin kyllähän Paddylle annettiin myös aika paljon aikaa palautua mikä oli ihan hyvä. Luettiin tilannetta ihan hyvin, mutta olisi saattanut olla, että joku toinen olisi laittanut poikki jo siinä ensimmäisessä erässä. Joo, siis joku tuomari olisi voinut kyllä katkaista ottelun jo ennen kellon lyömää. Siis joo, siis viihdyttävä matsi. Kyllähän toi siis viihdyttävyyden kannalta se oli hyvä, mutta mä en muista kuka ottelija sen laittokin. Ihan siis todella viihdyttävä matsi, mutta teknisesti mun paikallisesta kamppailuorganisaatiosta löytää parempaa matsia. Mä uskon se. Eihän toi teknisesti niin ennen näyttänyt oikeasti kumpikaan siltä, että kuuluu mestaruusmatsiin. Et odottakaa vaan. Harmi, että se on Gatesi nyt, joka voitti. En mä halua nähdä Gatesiä naamakaan niin kuin matossa ottaa lukuasia. Mä olisin halunnut nähdä, että Paddy Scouseri nukkuu. Nyt me ei päästä näkemään sitä, mutta Se on ehkä, niinku, koska kyllä tämä oli mun mielestä huonompi lopputulos. Joo, oli ihan siis UFCkin, ei ne halunnut tätä lopputulemaa. Ei todellakaan. Ei. Joo. Mitä muuta, koska no niin, Gatesi Topuria, se on se, mitä tehdään, mutta mitä sä tekisit Paddylle tässä vaiheessa, tämmöisen matsin jälkeen? Sillähän oli Hookerin kanssa se pikku biifi. Hookeri ottelee PSDtä vastaan ihan sama voittaa kuin voi häviä. Mun mielestä esimerkiksi joku Hooker Paddy.
No sen voittaja vastaan se on aika selkeä. Se on sit siinä, koska PSDtä vastaan pädi ei myöskään otellut. Siinä mielessä toki ihan kiva, Jep. että pädi nyt otti tämän yhden L:n, koska me saatetaan nähdä vielä pädi joskus niin kuin kuitenkin ottamassa vaikka jonkun, me emme nyt sano, että se minkään Lontoon pääottelussa enää olisi. Mutta niin kuin kuitenkin se, että se supertähteys ei tässä kohtaa lähde liian isoksi, niin kuin myöskään. Mutta pädi on kyllä semmoinen kaveri, että se vielä saattaa sen oman mahdollisuutensa sitä kultaa kohti kuitenkin ottaa. Toivoisin, tässä kohtaa taas niin toivon aktiivisempaa ottelua, niin kuin, tai ottelutahtia kuitenkin. Ja ylipäätään koko lightweightissa, niin mä toivoisin, että siellä niin kuin tapahtuisi paljon enemmän tuolla rankin sisällä. Joo. Koska täälläkin niin kuin kaikki ottelut pitkälti mitä on, niin ne on just noita. No niin, tästä nyt on puhuttu monta kertaa, mutta mun silmin täällä on kuitenkin näitä retronimiä, että siellä on niin kuin mestari, mutta sitten siellä on se välimestari, eli Max Holloway ja BMF, joka voidaan niin kuin ottaa aina kanssa puheisiin. Ja en yhtään ihmetelisi vaikka tässä kohtaa nyt niin kuin yhtäkkiä pädiä naitettaisiin Max Hollowayn kanssa jossain vaiheessa. Kyllä siinä tulisi niin pahaa aivovammaa pädille jo tässä vaiheessa uraa, että... Tulis, mutta niinku, kun mietit, niinku, että täällä on näitä niinku retronimiä, joita niinku, tiedätkö, että enää tuolta puuttuisi vaan se, että Conor McGregor olisi jollain ilmeellä tuolla. Onneksi se on jätetty pois keskusteluista, että Conor McGregor, mä oon kringeen niinku huutelu. Siinäkin nähtiin, mitä tapahtui. Mut joo. UFC 324 ilta, se on nyt riikäpätty, siirretty historiakirjoihin. Oli paska vetoilta, että mun veto ei ainakaan osunut se, mikä mä sanoin viimeksi. Katsotaan, mitä käy tänä viikonloppuna. Joo, sama ei osunut. Siirrytään kohti tulevaa viikonloppua. Tätä on semmoisella pikaisella kusia vesipullon täyttö tauolla ja sen jälkeen hypätä ennakoimaan tuo tulevan otteluillaan. Pääkortti me jätetään preleit koskematta. Ei ensimmäistä ilman toista. UFCn vuoden toiseen korttiin on myöskin niin numerokortti. UFC 325, joka pääotteluna on allekirjoittaneen lempiottelija Alexander Volkanovski, ja hän kohtaa uusintaa ottelussa Diego Lopesin. No, käydään toi viimeisenä, mutta niin kuin jo äskettäin sanoin, niin me ennakoidaan UFC 325 pääkortti. Ei lähdetä prelien puolelle. Siellä on preleissä, on siellä totta kai niin kuin jotakin, tämä alkaa ilmeisesti muuten jo puolen yön aikaa. En tiedä toki näkeekö kaikkia matseja Fight Passin puolelta. Siellä on noita Road to UFC-matseja, eli tätä UFCn turnausta, minkä sitten voittajat yleensä pääsee tonne ottelemaan UFC. Joo, ei tarvitse kyllä tässä ennakossa käydä noihin prelimeihin, niihin varmaan, mä en usko, että ihan hirveän moni kuulijakaan noita prelimeitä niin haluaa välttämättä niistä jokaista ennakkoa. Toi pääkortti on tosi kova, siihen me tarraudutaan ja otetaan heti ekasta matsista kiinni. Ja siellä se yksi meidän kovin prospekti onkin heti esiintymässä. Joo, Gillan Sal Guild ottelee Mullarkey? Jamie Mullarkey oli hänen nimensä. Mullarkey Jamie. Ihan tuli tuolle aivan Australiassa. Australia mate. Tässä oli Salkildille oltiin kuitenkin kaivettu jotain toista ottelijaa. Rong Chu piti olla häntä vastaan, mutta se on sitten, Rong Chu on joutunut vetäytymään ottelusta ja siihen on sitten kaivettu tämä herra. Teemu, eiköhän me lähdetä tähän manaamaan kuitenkin, että Salkildi, meidän prospekti, tämän vuoden prospekti, niin lähtee ottaa Jamie Mullarkista voittoa. Joo, kyllä siis viime vuosi oli tosi kova Salkildiltä ja me tehtiin se meidän yksi jakso, missä me jaettiin noi palkinnot viime vuodesta, vuoden ottelut ja tyrmäykset, niin mehän molemmat annettiin silloin Salkildille se vuoden tyrmäys siitä yläpotkusta, minkä se antoi Hakparastille, niin kyllä tämä vähän haisee siltä. Mullarkey on tämmöinen vähän kokeneempi, vanhempi kettu, niin mä luulen, että se leuka tulee kyllä kokeen aika kovia tämän nuoren kaiffarin kohdalla. Ja Salkildi näyttävällä tyrmäyksellä taas aloittaa pääkortin. Kyllä, Maar, näin minä sen sanoisin. Ja kertoimia ei ole, toi on sen verran tuore tapaus toi, että se on joutunut se Rong Chu vetäytyy, niin ei ole sitten vielä tähän Mullarkeyta vastaan saatu
avattua ainakaan tuonne yhdelle buukkarille, mitä aika usein tässä tulee käytettyä. Ja tänään, kun äänitämme, niin on siis sunnuntai ja vielä moni asia voi muuttua. Kyllä. Tui Vaasan tai, josta ollaan tässä puhuttu kanssa tässä podcastissa, mutta vielä kertaakaan ei ole hänen otteluitaan ennakoitu. On 1,5 vuoden tauon jälkeen ja saatu tälle ottelukortille australialainen mies kun on vai onko tämä New Zealander, kummin vaan, niin hänet on tälle ottelukortille saatu kaivettua. Taitui Vaasasta, jos ei ole jollekin tuttu, niin mainittavaa on se, että mies on onnistunut roikkumaan tuolla UFC:n hienoimmassa painoluokassa eli heavyweightissa useamman vuoden ajan, ja siellä 12 on tällä hetkellä. Hän on 5 ottelun tappioputkessa tällä hetkellä. Jesus Christ, onko sillä mennyt niin hyvin viime aikoina? Tai viime aikoina silloin, kun hän viimeksi otellut, että hän eläköityi, ainakin näköjään hetkeksi, taisi loppua rahat tai jotain, ettei se niinku... Joo, 5 ottelun. Se on kyllä raakaa peliä ranualais. Kyllä. Hän on siis edellisen kerran hän on vihreätä saanut tuonne ottelusarakkeeseensa vuonna 2022 ja silloin hän on voittanut Derrick Lewisin. Mä muistan tämän. Tämä oli sitä aikaa vielä, kun Taitui Vaasa tuli tanssien näitä, mikä tämä on tämä tyttöpäin, vitsi. The Spice Girlsin tahtiin. Spice Girlsin, kyllä. Ja muutenkin meininki oli pirun hyvä, oli Shuita ja kaikkea muuta, mutta niin vaan sit siinä kävi, että Cyril Gane hakkasi hänet ensimmäisenä ja sit samana vuonna hakkasi Sergei Pavlovich, seuraavana vuonna hakkasi Alexander Volkovia, sitten on vielä Tupuura ja Rosenstruckikin hakannut miehen. Ja siis mä väitän, että vielä viime vuoden puolella niin Taitui Vaasa taisi olla top 10 sisäpuolella heavyweightissa. Joo, niin, ihan varmasti oli jo. Mutta joo, Tallison Teixeira, hän sitten taas on vähän uutta ja tuoreempaa polvea. Edellisestä ottelusta hävisi Derrick Lewisille. Eli eikö tämä nyt MMA-matematiikalla pitäisi mennä nyt niin, että Taitui Vaasa 5 ottelun tappioputkesta, hän on voittanut siis Derrick Lewisin 4 vuotta takaperin. Niin että nyt MMA-matematiikalla niin hänen pitäisi voittaa Tallison Teixeira. Siis sehän olisi koomisinta, jos näin kävisi, koska just niin kuin Tuivaasan voitoilla ei tehdä enää ihan paskan marjat sen voitot, niin kuin tuossa painoluokassa, niillä ei tehdä yhtään mitään. Jos me halutaan tuohon painoluokkaan just uutta vereä, niin Teixeirahan tuli just sieltä Contender Seriesistä, otti viime vuonna Derrick Lewisiltä turpaa. Silloin tuli itse asiassa otettua Lewisi tyrmäyksellä kiinni, niin joku 4 kerroin tai jotain, muistan kyllä, oli lapulla. Ja tulee muuten tuosta, kun katsoo Tuivaasan rekordia viimeiset ajat, niin se on yhtä paljon punaista kuin mun vedonlyöntiin rekordissa viime viikonloppukortilta, tai tämä viikonloppukortilta, niin musta tuntuu, että ihan vaan senkin takia mun pitäisi olla Tuivasan puolella, mutta kyllä mä haluan ihan vaan siis ton painoluokan kannalta, että Teixeira näyttäisi jotain uutta ja hyvää. Hän on kuitenkin tosi pitkä riitsi, kyllähän siitä voi tulla ihan tekijä, mutta nuoria ei vielä vaikea sanoa. Sinällään niin... Hauskaa. Ja siis jos Lewisille pitäisi keksiä jotain, niin eihän se pelkkiä meemimatseja Tui Vaasan revanssi. Niin, no joo, laitetaan vaikka jotain tuommoista 2 semmoista vähän mahkaapaa. Katsotaan mikä on, mutta Tui Vaasan kondis. Sehän oli alun perin ihan ok raskas sarjalainen. Sitten otti vähän fetaa kylkiin. Ja vähän. Nyt kun ei ole miestä pari vuoteen nähty, niin mielenkiintoista on nähdä, mikä on puntarikondis isolla pojalla. Joo, kyllä se varmasti on iso poika vieläkin. Katsotaan pääseekö siihen 265, että se on se. Joo. Ei siinä mitään. Kaikkea hyvää. Odota hänen sisääntuloonsa. Mä toivon, että sieltä löytyisi joku vanha klassikko. Toivottavasti tulisi vaikka George Michaelin tuolla, mikä tää on tää bangeri. Careless Whisper. Sehän se on. Joo. En tiedä, että kukaan ei tainnut koskaan tulla Careless Whisperin tahdissa sisään. Joo, musta se olisi ihan ehdottomasti mun lempiottelija sen jälkeen, jos se tulisi. Yksi tämmöinen tilaukse. Ehkä me annetaan tämän ottelun olla. Teemu, kumpi tämä vie? No kyllä, kun ei me tiedä missä kunnossa, minkälainen feta sillä on vieläkin päällä. Kyllä mä luulen, että Teixeira naputtelee tästä jonkunnäköisen voiton itselleen. Eiköhän, katsotaan. Ehkä se niinku kuitenkin juju on tässä, että mä en Tallison Teixeira, mä en 1-3-3 kertoimella, mä en aio koskea. Mutta
onko se sitten siitä kuuluisaa Ove. overia lapulle, josta Varmaan hän on just sit. pitää lapulle jotakin laittaa. Jäädään miettimään. Kyllä. Rafael Fiziev vastaan Mauricio Ruffi. Tästä on ollut jo nyt tänään sunnuntaina vähän tuolla. Mä oon huomannut, että Discordin puolella pikkusen alkaa things are getting heated, mutta Fiziev on sun yksi suosikkiottelija. Kyllä. Mauricio Ruffi on sitten taas niin huomaa, että se edustaa nuoremman polven suosikkeja. Toi Mauricio Ruffi. Hän lopetti nyt tuolla Fighting Nerdsessä. Hän alkoi hävettää Sean Silva kanssa sen verran paljon, että oli pakko vetää ne lasit nurkkaan ja lähtee reenaamaan tonne, missä ihan oikeat niinku alfat treenaa ja lopettaa semmoinen niinku höpöttely suoraan sanottuna. Et ei mäkään, jos mä treenaisin Sean Silvan kanssa, mäkin olisin lopettanut siellä. Joo, ei. Mä harkitsin jotain vielä pahempaa, jos mä Mutta ei siis, joo, mäkin näin se, että hän siis ei ole enää Fighting Nerds. Se vähän yllätti. En niinku ollut siis lukenut mistään aiemmin, että näin on, mutta jotain siellä on taustalla. Teemu, tasakertoimilla. Mä kyllä tiedän, kumpi sun mielestä tämän vie, mutta sanoin vielä kerran, että kumpi tämän vie. No joo, jos ei se ole vielä jollekin tullut selväksi, niin joo, on suuri Rafael Fiziev fani. Ja siis ihan senkin puolesta voi nyt sanoa, että on petsannut. Ja tasapuukkikertoimet, niin eli vedonlyöntimarkkinakin ajattelee, että tämä on tosi tasainen matsi. Ja niin varmaan tulee olemaan, jos pystyssä ollaan, niin siis semmoista herkkua ihan varmasti kaikille tämä matsi. Siis kaksi tosi hyvää pystyottelijaa, mutta jos me mietitään, että kumpi tässä ottelussa on niin kuin se kummalla on enemmän mahdollisuuksia voittaa ottelu, niin Fiziev on parempi sitten painiin. Pysty on aika 50-50 mun mielestä. Rafi, sillä on ehkä vähän näyttävämmät iskut, kun taas sitten teknisesti Fiziev on mun mielestä pystyssäkin parempi. Tosi hyvä matsi. Kyllä mä lähden Fizievin kelkaan. Ja mä oletan, että hän tekee saman, mitä tolle, oliko se Zellhuber, se pitkä ei kun Pahamondes, ketä vastaan se viimeksi otteli se pitkä ja sekoitti hyvin painia mukaan. Tekee todennäköisesti saman Rafille tässä matsissa. Pystyssä ollaan jonkun aikaa, muutama alasvienti sinne tänne ja pari erää vähintään ottaa kotiin. Joo, kyllä mä... No, helppo ostaa tämä. Ainoa mitä mä mietin, niin muistatko mikä oli syy, minkä takia ei otellut Oliveira vastaan silloin Brasiliassa? En muuten muista. Mä vielä selvittäisin sen ennen kuin tekisin niin kuin lopullista päätöstä. Niin totta se oli Fizievin loukki. Niin oli. Se jäi silloin siitä niin kuin aika viime hetkellä pois, mutta ei siinä mitään. Mä odotan, että tulee yksi. Tässä voi olla taas kun vuosi on aluilla, niin vuoden kovimpia matseja tarjolla. Kyllä, siis tämä on mun mielestä tämän alkukevään, niin jos ei nyt Max Holloway, Charles Oliveira lasketa, niin tämä on ehkä mun odotetuin matsi. Kyllä mä haluan nähdä tämän ehdottomasti. No. Sitten meillä on Dan Hooker vastaan Benoit Saint-Denis. Täällä on niinku all favorites tällä kortilla. Siis mistä näitä tulee? Ja kelaa, että nämäkin esim. Tämän matsin ottelijat ja viime matsin ottelijat, nämä ihan varmasti ottelee paremmin, mitä viime kortin päämatsat Justin Gates ja Paddy Pimbletti ottelijat. Siis. Ihan varmasti. Niin nämä jätketään, tuohon on helppo hypätä niin näyttää nyt, niin kuin, mistä kana kusee. Että täällä on kuitenkin, niin mietin millä, Benoit Saint-Denis 3 ottelun voittoputkella, pelkkiä niin vittu keskeytysvoittoja tuossa niin hänen kohdallaan. Dan Hooker, no, hän tulee pidemmältä tai hän otti Charukinilta niin käytännössä aivan täysin turpaa ja sitä ennen ollut sitten taas vähän loukkaantumista. Ja mä sanoin, että ei tässä kohtaa, niin vaikka Dan Hookeria pidetään jonain niin tosi pahana jätkä. Kertoimetkin toki sen näyttää, mutta 1-3-3, Dan Hooker 3-40. Benoit Saint-Denis voi koska tahansa tehdä ihan täysin sama, mitä Arman Charukin Dan Hookerille. Mutta ihan täysin. Siis tää on, ja Dan Hooker, hän ei se leikattu joku olkapää vai mitä hemmettiä? Kyllä, silloin. Jotain semmoista se oli. Tääkin, Dan Hookerhan on tällekin kortille, niin kuin, mä nyt saattaisin heittää, niin onko kaivettu nyt vähän sillä, että 35 vuotta miehellä on ikää, voi olla kuitenkin, että hanskat heitetään tuonne niin naulaan nyt, niin kuin tämän ottelun jälkeen. Kävi miten kävi. Tämä voi olla vika kerta, kun me nähdään hänet. Se voi olla, että se olkapää on niin paskana tai jotain muuta, vaatii uutta leikkausta. Niin. Se voi olla. Toisaalta mulla just on takaraivossa se, että kun nyt niillä kerta tuli se pikku biiffi, sitten se oli tosi lapsellista muutenkin kyllä, miten ne Padin kanssa kommentoi toisilleen, mutta siis niin kuin Paddy Hookeri mun mielestä se voisi tehdä ihan vaan tämän jälkeen
niin kuin vaikka Hooker häviäisikin, niin mun mielestä silti Hookeri pädi olisi hyvä tehdä. Siis PSDhän, se kyllä, se ja pädi, siinä on kyllä kaksi niin eri, tiedätkö, kastinäijää. PSD on varmaan oikeasti tässä elämässä tappanut jonkun. Se on joku 100 Ranskan ammattisotilas, siitä ei oikeasti tiedä, mitä se jätkä tehnyt elämänsä aikana. Pädi taas on vähän tommonen brittilädi, joka tyhmä kampaus ja pelleilee ja tanssii. Siis PSD näkee varmaan saa jotain flashbackeja jostain sodasta, kun se on lentämässä vastaan, että haluaa vaan tehdä pahoja asioita. Mutta ei, kyllä mäkin olen sitä mieltä, että PSD tulee varmaan viemään Hookerin heti, kun haluaa vaan mattoa ja kyllä ottaa kuristukseen sitten kotiin. Näin mä uskon kanssa, että se tulee menemään. Mutta siis kelaa PSD 3 ottelun voitto. PSDhän voi oikeasti jopa päästä tittelimatsiin, sehän on parasta tässä. Niinku, PSD on huikea. Siis voi hyvinkin. Tai PSD Tsarukian. Nyt make it Niin. happen. Joo, se olisi kova matsi kanssa. Niin, tiedätkö, semmoinen niin ihan riittävä. Muistaaks mä nyt ihan väärin, että oliko se buukattukin jossain vaiheessa? PSD En Tsaru. muista. Tsarukian, se on kyllä semmoinen, että en yhtään ihmettele, vaikka olisikin jossain vaiheessa buukattu, mutta en mä ainakaan muista, jos on. Ei. Nyt mä oon ollut kännissä pahoittelut, ei todellakaan. Joo, ei mitään. Hieno matsi. Tämä on muuten hassua. Aika harvoin päädytään tähän tilanteeseen, että saadaan puhua 2 numerokortista niin peräjälkeen. Jep, siis mä en muista edes aikaa, milloin viimeksi olisi tapahtunut näin. En mäkään. Joo. Ja sit, joo. No, hällaisen väliin. Sitten oli allekirjoittaneen suosikkiottelija Aleksander Volkanovski. Menee twerkki soimaan nyt tähän hätään ja viikonloppuna se soi sitten aivan varmasti. Volk is old. No onko se niin old, että tämä vielä hoidetaan? Kyllä mä haluaisin uskoa. Kertoimien varjoilla myös 162. Totta kai aina ne alkaa vähän jännittää. Mä sanoin tätä silloin viimeiskin, kun me puitiin sitä, että mitä tulee käymään. Se kuitenkin 2 kertaa tyrmättiin aika pahan näköisesti. Viimeksi oli ihan tervän näköistä. Lopes kyllä kopautti pari kertaa silleen, että mulla on edelleen niin paskaa housuissa siitä, että kyllä mä vähän jännittää tämä, että mitä tässä tulee tapahtuu. Mutta mulla nyt ei ole muuta vaihtoehtoa kuin uskoa, että Volkanovski tämän vie. Ja mä todella toivon niin. Mutta sitten sen jälkeen voidaan heittää jo ne hanskat naulaan. Oikeesti. Uskotko sä, että se heittää? Jos se voittaa, niin heittääkö sen naulaa? No, ei todellakaan heitä. Just niin. Ei todellakaan heitä. Kyllä se sitten jää vähintäänkin vielä hetkeksi aikaa katsoa, että ketä sieltä seuraavaksi tarjotaan. Siis mä haluaisin oikeasti nähdä John Silva Volkanovski, vaikka se mä tiedän, mutta mä haluaisin nähdä, mitä siinä kävisi. Joo, mä ymmärrän ton. Se on kutkuttava. Se on tosi kutkuttava. Joo. Mutta joo, siis jännä tää, että siis Volkin viime otteluhan oli se ensimmäinen Lopes-matsi. Lopes on käynyt sitten tässä välissä, hakkaa John Silva paskaksi ja ottaa siitä sitten voiton ja pääsee taas uuteen mahdollisuuteen. Mullakaan ei ole mitään Volkkia vastaan. Kyllä Tuosta kun niinku ottaa nimenomaan tuonne, että Diego Lopes voitti Jean Silvan. Tässä nyt leikitellään silleen, että haluttaisiin nähdä, että Volkanovski ottaisi Jean Silvaa vastaan. No sitähän ei tule. Siis niinku, en mä usko, että sitä tulee käymään niinku tästä näin, että jos Volk voittaa uudelleen Lopesin, niin minkä takia Jean Silva tuotaisi sitten taas siihen? Koska sitähän siinä on, että Volk on voittanut 2 jo Lopesin. Lopes on voittanut kerran Jean Silvan. Mutta mä kyllä siis sinällään, että kuinka hyvin Diego Lopes hoiti Jean Silvan, niin kyllä se luo mulla aika paljon sitä pelkoa, että mitä sitten voi käydä myös Volkanovskille, joka kanssa ottaa aika hyvin sinne omaan kupolipelille. Joo. Niin, kyllä se takatukka viiksivallu, niin kyllä se saattaa tämä homma hoitaa. Niin kuin myöskin 5 erää on pitkä ja nyt ollaan jo nähty, että Lopes kyllä siis menee loppuun asti. Niin, siis se on niin kovapäinen jätkä, että mä en usko, että sitä, että Volkkihan, mä katsoin just sen matsin sen uusintana, Volkkihan antoi kans kohtuukovia iskuja Lopekselle ja mies ei tippunut kertaakaan. Ei se pois. Takatukka viiksimies, niin kyllä se voi hyvinkin niin kuin hoitaa homma. Ja jos tämä pisteelle menee, niin ei voi tietää. Tulee olemaan tosi tasainen matsi. Aivan varmasti. Ja niin se oli se ensin. On kyllä semmoinen, että se on tosi vaikea voittaa pisteitä. Sillä on niin hyvä kardio ja se ottelee tosi hyvin sen kaikki 5 erää. Mutta sitten kun Lopes löytää ne pari hetkeä, kun saakin tiputettua, niin se, että pääseekö sitten hyödyntämään sitä loppuun asti, niin
mä itse haluan kyllä, että Lopesta voit. Ei mitään Volkilta pois, mutta kyllä mä haluan, että Lopes ottaa tästä näyttävän tyrmäyksen, koska Lopes on täydellinen mestari UFClle, tosi markkinoitava, haluaa otella usein, tästä näyttävä tyrmäysvoitto kotiin ja eteenpäin. No, palataan seuraavassa jaksossa. Kiitos kuulija. Joo, no ei se. Mä kyllä silleen oon varovaisen niin kuin mä oon nähnyt muutenkin, kun mun suosikki on hakattu jo kahdesta. Niin mä en silleen niin kuin, mä en pidä tästä hengitystä, etteikö mä nyt anteeksi, mä oon nähnyt, kun se on hakattu 3. Sitä mä tarkoitan. Niin mä en pidä tästä hengitystä, että nyt kuitenkin ollaan jo uran loppupuolella. Mutta toisaalta siitä ekasta matsista ei ole pitkä aika siis, ja Volkki näytti kyllä hyvältä siinä. Niin. No, mutta mies näyttää 38 tänä vuonna. Jep. Niin, pieni painoluokka, kun se alkaa näkyä jossain kohtaa. Alkaa, ja jokainen painoveto ja kaikki muu. Ja äijä tekee nykyään enemmän rahaa niillä sen niin kokkivideoilla kuin ottelemisella. Niin, sekin on vaan se, että missä kohtaa se menee, tiiäks, että onko sulla sitä nälkää. Niin kuitenkin hän on voittanut Lopeksen myös jo kerran. Niin, tiiäks, kun se voi yhtä hyvin olla, että niin kuin, tähänkään valmistautuminen ei välttämättä, sitä ei tiedä, mitkä on ne psyykkeen puolella ne jutut. Onko se oikeasti niin? Se on totta. Ja sitten kuitenkin, kun ne double champ jutut ja muut, niin ne kariutui silloin jossain kohtaa. Niin sitten se, tiedätkö, kun se legacy tavallaan, se on jo. Ei se tule enää muuttuu tästä mihinkään. Hän on Hall of Fameissa 100 varmasti. Vaikka hän häviää sitä ottelua. Hän on kuitenkin voittanut Diego Lopezin kerran. Niin hän on Hall of Fameissa aivan 100 varmasti. Kyllä, ei mitään pois Volkilta enää. Ottelisit kuinka pitkään enää. Vaikka tämä menee ihan BJ Penniin tämä sen loppuura, niin ei mitään pois Volkilta. Kuuluu ihan Hall of Fame ja yksi parhaista tuon painoluokan ottelijoista ikinä, ellei jopa se paras. Kyllä, joo. Kyllä siitä voidaan, että onko se featherweightin greatest of all, niin siitä voidaan käydä keskustelua. McGregor tietenkin on kova haaste, mutta... Ei vaan, mä Holloway-miehenä pidättäydyn Holloweissa, vaikka se 3 kertaa ottikin turpaa sen Volkin. Takaisin yläkertaan. Joo, just näin. Joo, Teemu, mikä on sun tärppi? No, tälleen sunnuntaina vähän vaikea vielä löytää semmoista kunnon kohdetta, kun ei ole auki, mutta siis Fizievin mä oon petsannut jo, mutta jos mä jotain erikoista haluan hakea, niin kyllä PSD-luovutuksella Päri Subi ei tullut viime viikonloppuna perille. PSD-Subi, mikä ikinä kerroin onkaan, jos on lähempänä edes 3, niin ottakaakin. Joo. No mä heitän nyt tästä sitten, niin kun vedän ihan täysin tunteella ja kotiin päin. Se on Aleksander Volkanovski alle 4,5 erään tällä kertaa. Ei se meinaat, että se lopettaa Lopes. Kyllä se lopettaa. Kyllä nyt lopettaa Lopeksen ihan kevyesti. Vetää pakkiin ja se on sarja pari hyvää sinne perille saakka. Joo. Kyllä. Ei saa. Tämä on taas kyllä, tulee olemaan vaikea kortti katsottavaksi. Se on niin kuin, jostain syystä, mulla on aika harvasta ottelijasta kuitenkin on tullut niin kovaa suosikkia kuin Volkanovskista. Niin kyllä mä, niin kuin, tiedätkö kun jännittää oman suosikkiinsa puolesta. Sitä niin oikeasti pelottaa, että onko tässä niin loppuuko tämä nyt? Ensinnäkin pelottaa sitä, että onko tämä nyt niin jääkö ne hanskat sinne naulaan? Kyllä. Mutta joo, jäädään seuraamaan. Me palataan ensi viikolla. Tämä meni kyllä, täytyy sanoa, että yliajalle. Pahasti yliajalle. Oho, hups. Ei mitään. Ei mitään. Hyvää juttua ja kiitos kuulija. Kiitos Teemu. Ja me palataan ensi viikolla.